Be careful. Ole varovainen. Ole varovainen. Be careful driving. Aja varovaisesti. Aja varovaisesti. Can you translate this for me? Voitteko kääntää tämän minulle? Voitteko kääntää tämän minulle? Chicago is very different from Boston. Chicago on kovin erilainen kuin Boston. Chicago on kovin erilainen kuin Boston. Don't worry. Älkää huolehtiko. Älkää huolehtiko. Everyone knows it. Jokainen tietää sen. Jokainen tietää sen. Everything is ready. Kaikki on valmista. Kaikki on valmista. Excellent. Erinomaista. Erinomaista. From time to time. Silloin tällöin. Silloin tällöin. Good idea. Hyvä idea. Hyvä idea. He likes it very much. Hän pitää tästä paljon. Hän pitää tästä paljon. Help! Auttakaa minua. Auttakaa minua. He's coming soon. Hän tulee pian. Hän tulee pian. He's right. Hän on oikeassa. Hän on oikeassa. He's very annoying. Hän on kovin ikävä. Hän on kovin ikävä. He's very famous. Hän on erittäin kuuluisa. Hän on erittäin kuuluisa. How are you? Kuinka voitte? Kuinka voitte? How's work going? Miten työ menee? Miten työ menee? Sample complete. Ready to continue?